No minulle huoltovarmuus on ennen kaikkea turvallisuutta ja turvallisuuden tunnetta, tietoa siitä, että meillä on suunniteltu järjestelmä ja toimintatavat, mitkä pitävät yhteiskunnan pyörät pyörimässä sekä normaaleina aikoina että erilaisina poikkeusaikoina. Ja kyllä minulla siihen huoltovarmuuteen kuuluu vahvasti kotimaisuus eli omavaraisuus. Tietysti ensimmäisenä tulee varmasti jokaiselle mieleen se, että meillä on riittävästi ruokaa ja tämä järjestelmä toimii. No, Suomessa olemme onnellisessa asemassa. Meillä on myös vettä, se liittyy tietysti ruokaan, mutta se liittyy meidän Suomeen muutenkin monin tavoin. Ja kolmantena sitten minulle tulee kyllä mieleen energia ja ylipäätään materiaaleihin liittyvä saatavuus ja varmuus. Yksi kysymys on se, että lyhyellä aikavälillä voi sattua, ja niin kuin tiedetään tänä päivänä, sattuu ennakoimattomia asioita yhteiskunnassa. Näihin asioihin tulisi varautua. Nämä on haasteita kaikille kansallisille järjestelmille, mutta pitemmässä juoksussa, niin paitsi tällaiset, niin mielestäni meillä on myös ilmastoon liittyvät erilaiset haasteet. Meidän on sopeuduttava ja oltava valmiita esimerkiksi ilmastonmuutoksen tuomiin myrskyihin, tuhoihin ja näiden sitten suoraan meille aiheuttamiin mahdollisiin poikkeustilanteisiin tai sitten epäsuorasti muualla tapahtuvien asioiden kautta ja täältä tulevat vaikutukset ihmisten yhteiskuntaan. Jos tässä mennään näihin materiaaleihin ja energiaan, mitkä liittyy metsiin, niin Suomessahan me olemme onnellisessa asemassa. Meillä on maapinta-alasta 80% metsää ja koko pinta-alasta ehkä 70%, kun useimmissa muissa maissa on toisinpäin. Ja väestöön nähden sekä tämä huomioiden, niin me olemme metsien tuotteiden ja palveluiden suhteen itse asiassa ylikin omavaraisia. Mutta ehkä tähän liittyvä sitten se haaste on se, että tarvitsemme tietysti ruokahuoltovarmuuden ylläpitämiseen pitemmässä juoksussa energiaa. Saamme sitä tällä hetkellä metsistä, mutta järjestelmämme ehkä pitäisi olla vieläkin muutosjoustavampi, jotta tämä metsien merkittävät mahdollisuudet voitaisiin nopeasti muuttaa entistä enemmän erilaisiin nopeasti mahdollisesti realisoituviin energiatarpeisiin. Tämä on varmasti yksi haaste. Joskin on sanottava, että suomalaisista noin joka 6 on metsänomistaja ja siinä suhteessa tosi tiukan paikan tullen, niin omasta metsästä voi saada lämmitysaineksia ja pitkässä juoksussa jopa rakennusaineksia. Mutta yhteiskunnan tasolla tietysti kysymys on koko järjestelmän muuntojoustavuudesta. Tähän sanoisin vielä sen, että myös siinä suhteessa olemme onnellisessa asemassa, että meidän metsäjärjestelmämme, eli erityisesti siinä puuraaka-aineen tuotanto ja puuta käyttävä metsäteollisuus, niin ei aivan kokonaan, mutta likimain tämä on kotimaiseen puuhun, eli siinä mielessä omavaraisuuteen perustuvaa toimintaa. Eli vaikka tässä tilanteessa Venäjältä tuotu puu vähenee tai loppuu, niin tämä ei meidän metsäsektoria iske kanveesiin. Ja vielä riittää vientiinkin tuotteita. Mutta ehkä sitten sitä haastetta ajatellen, niin omasta mielestäni metsät ovat aivan valtava erilaisten tuotteiden ja materiaalien, melkeinpä sampo, ehtymätön varasto. Mutta tämän hetken tuotantojärjestelmämme tietysti on keskittynyt muutamiin tuotteisiin tai tuoteryhmiin, puutuotteisiin, sahatavaraan, paperiin, pakkaustarvikkeisiin, selluun. Hienosti meillä on tällä hetkellä meneillään tutkimusta ja aloitteita esimerkiksi siitä, että voisimme monipuolistaa tätä puumateriaalin perustuvaa tuotepalettia, mikäli olisi sellainen tilanne, että kansainvälisiltä markkinoilta saatavat tuotteet ja raaka-aineet, tämä virta ehtyisi ja meidän pitäisi siirtyä enemmän kotimaiseen tuotantoon, vaikkapa vaatteista ja tekstiileistä erilaisiin astioihin
ja muihin komposiitteihin, tavaroihin, muovin korvikkeisiin. Tässä ehkä on se tilanne, että tätä vielä voisimme entisestään kehittää, ikään kuin tätä järjestelmän muuntojoustavuutta. Tutkimus laajemmin ottaen niin tällä hetkellä kohdistuu ja tulevaisuudessa myöskin aika vahvasti koko tämän metsäjärjestelmän eri osiin, koska sillä tavoin pystymme sitä järjestelmän huoltovarmuuteenkin liittyviä aspekteja parhaiten tukemaan. Esimerkiksi näin, että jos ajatellaan ihan metsien ekosysteemiä, metsien pärjäämistä, näiden valmiutta erilaisissa kriiseissä, vaikkapa luonnontuhoissa tai ilmastonmuutoksen tuomissa kuivuuden, myrskyjen, voimakkaiden sateiden olosuhteissa, niin meillä on sellaiset metsät, että nämä pärjäävät ja kasvavat hyvin ja pystyvät paitsi vastustamaan erilaisia tuhoja, niin myöskin sitten näiden sattuessa näistä elpymään. Tämä on hyvin tärkeää hyvin monessa mielessä ja tähän meillä tutkimus kohdistuu ja tulevaisuudessa tarvitsemme tämän tyyppistä tutkimusta monin tavoin vielä runsaasti lisää. Sitten oma tutkimussektorinsa on erilaiset prosessit tuotteiden kehittämiseen, materiaaleihin, kiertotalouteen liittyvä tutkimus, mitä myöskin tarvitaan. No itse tutkin enemmän markkinoita, kuluttajia, jonkin verran myöskin ihan puurakentamiseen liittyviä liiketoimintatapoja ja ekosysteemejä tällä hetkellä. Ja myöskin tässä suhteessa on mielestäni tärkeää, että voisimme yhä paremmin ymmärtää, minkälaisilla liiketoimintamalleilla nämä esimerkiksi uudet tuotteet niin rakentamiseen kuin muihin uusiin puumateriaalin käyttökohteisiin liittyvät liiketoiminnat, miten näistä kokonaisuutena tulee kannattavaa. Ja kannattavaa on tietysti sellaista, että se on paitsi kestävää, uudistuvaa, niin myös kuluttajat kokevat tuotteet omikseen ja näitä haluavat käyttää. Ja kun tällaisen järjestelmään päästään, niin silloin tietysti voimme ajatella, että nämä kasvavat, kehittyvät ja menestyvät. Ja tällaistakin tutkimusta tarvitaan, jotta tämä kokonaisuus menee eteenpäin. Myös ei-kriisiaikoina, niin tämä on varmasti kaiken kaikkiaan hyväksi koko metsäjärjestelmän kehitykselle.